katselee. Tuli riehuu, puut taipuu ja salama lyö. Ja pienen huoneen hetkeksi valaisee. Sillä Jumala rankaisee Helsinkiä tänä yönä. Raaka raskassa tatu jalakaisee. Vesipello viemäreissä. Tatulampu seiluu, eksinen linjaus. Yössä harhailee, harhailee. Morjesta. Tällä hetkellä oltaisiin täällä Kannonkoskella Kalliosaaressa. Eli samassa paikassa, mihin mä kahlasin silloin, oliko se kesäkuussa. Mutta nyt eletään jo marraskuuta, niin ja ihan tuonne Pirukaan lähde tuonne kylmään veteen, niin tulin sitten Backcraftille. Eli tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Melomon, Suomen erikoistukun ja Norolanin kanssa. Tarkoituksena on huomenna käydä vähän jigailemassa, jos keli sen sallii. Tällä hetkellä ainakin ulkona on sen verran kova tuuli, että tämmöisellä kelillä ei olisi mitään asiaa kalaa. Mä lähdin töistä tänään ja mä olin joskus 4 aikaan tuossa parkkipaikalla, joku 500 metriä tuosta niin kuin maalta sinne, ja sehän alkoi olemaan jo pimeätä ja vähän mietin siinä, että lähdenkö kokeilemaan edes tänne tuloa, ja kävin sitten katsomassa ja no tuulee. Melkoinen aallokko kävi siinä. Silleen, koska ikinä en ole Backcraftilla ennen mennyt, niin se oli mun mielestä niin kova aallokko siihen hommaan. Mut lähdin kokeilemaan ja kyllä mä tänne sitten pääsin. Mutta nyt ollaan täällä, kotateltta on pystyssä, kamiina on tulilla. Ruvetaan tekemään kohta vähän pulled porkkia pannulla tuossa
kamiinan päällä. On kyllä innoissani tästä kotateltastakin, että viime talvenahan mulla oli kotatelta lainassa ja ihastuin siihen kyllä ensi kerralla. Nyt on sitten oma. Asennusolutkin avattiin parin tunnin asennuksen jälkeen, sillä mulla on väärä keskisalko mukana. Mulla on järeempi keskisalko, mikä on tarkoitettu isompaan telttaan, niin hetken aikaa meni miettiä, että mikähän tässä nyt mättää, kun kaikki kulmat ei mene kireeksi. Tässä olisi tämmönen Panimo Himon sytytys West Coast IPA. Helkkari hyvä bisse kyllä. Sopii tuo nimiäkin tuohon teemaan, kun äsken sytyttelin tuossa kamiinan tulille. Kelpaa kyllä taas juo hyvää olutta. Ei siinä, ruvetaanhan tekemään ruokaa. Tervetuloa mukaan reissuun. Kyllä tulee hyvää tuosta pulled porkista. Mulla on täällä varmaan 10 sämpylää mukana. Vähän pulled porkkia vähän niitten väliin. Sitten huomenna aamupalaksi paistan varmaan pekonia ja sitäkin laitetaan vähän leivän väliin. Kananmunat perskulle unohtu, mutta eiköhän me pärjätä ilman niitäkin. Että on mulla tuossa evästä. Sitten jos vielä sais kalaa, niin ei tarvitse syödä edes kaikkea eväitä. Otin mukaan myös mun talvimakuupussi. Ihan värimaailman tuttu 2000-luvun mäkkäri. Ihan mäkkärin lelun näköinen tää värin. Mutta ei edes välttämättä tarvinnut vielä talvimakuupussia, mutta otinpahan nyt kuitenkin. Eihän se yöllä pitäisi mennä -1, mutta mä siellä Salamajärvellä sillä viime kerralla nukuin niin huonosti tässä viimeisen yön, niin siitä ehkä jäi pienet traumat, niin pelataan nyt varman päälle ja nukutaan tuossa. Ei kai siinä sitten kun pulled porkit kyytiin. Hyvältä kyllä näyttää. Jonkun vajaan tunnin ja tuossa paistoi tuossa kaminan päällä. Tulee kyllä hyvät tuoksut. Joo. On hyvä. Joo, eiköhän se ole aika käydä nukkumaan. Vetään siinä 4 semmoista pulled pork sämpylää tuossa äsken. Niin aika täyteen sitä tuli. Tekee meille vaan mennä makuulle. Kellokin jo 11:30, niin eipä tässä enää mitään sen kummempia. Hirveä tuulikin käy pihaan. En tiedä kuuluuko siihen, mutta toivottavasti laantuisi aamuksi, niin pääsis kokeilemaan vähän kalastustakin. Ettei mene ihan vaan teltassa istumiseksi. Mutta joo, katsotaan aamulla mikä meininki. Ei muuta kuin huomiseen. Huomenta. Kello olisi 9. Aina kun ne myräkkä käy tuolla pihalla. Hirveä tuuli ja
kuuluu oikein kun aallot hakkaa tonne rantaan. Tuleekohan siitä mitään siitä kalastamisesta? Ei tuosta oikein rannoiltakaan voi heitellä, kun on niin matalaa tuossa rannalla. No, tehdään aamupala ja lähdetään sitten katsomaan, että mikä meininki tuolla on. Ajattelin vetää aamupalaksi nyt nuudelia ja tonnikalaa ja sitten sämpylän päälle vähän pekonia ja tomaattia. Kyllä tuo myrsky on tuolla ulkona semmonen, että pitää ainakin odottaa hetki, että voi lähteä kokeilemaan. Sen verran paljon, tai myrsky. Sen verran kova tuuli, että kun ei tiedä tuota backcraftia, että miten se käyttäytyy tommosessa aallokossa, niin en oikein tiedä, vihtikö lähteä kokeilemaan. Kohta alkaisi olemaan nuo sapuskat valmiina. Mä vielä paistelen sämpylät tuossa pekoneiden kanssa. Ulkona alkoi paistumaan aurinko. Voi tulla ihan hieno päivä. Kunhan vaan tuuli laantus. Käytti sämpylöistä hyviä, kun käytti pannulla. Vielä kahvit tulille ja aamutoimet onkin sitten tehty. On. Tää on kyllä hyvää tää kuusenkerkkakahvi. Tää oli mun Salamanjärvi-videollakin näkyy. Me aistettiin sitä silloin, mutta mulla silloin oli sitä muistikorttiprobleemaa tässä kamerassa, niin ei tullut sitä pätkälle sitten. Nythän mä kävin ostamassa 128 gigaisen muistikortin ja sitten mulla on 64 gigainen muistikortti kanssani. Pystyy kuvailemaan vähän enemmän. Varmaan tarvii vielä kolmannen, mutta näillä pärjää nyt toistaiseksi. Kyllä mä varmaan nyt ensimmäisenä menen vaan heittelee tuossa rannalta. Tuossa on semmoista ruohikkoa, että siinä voisi olla vaikka haukia. Mulla kelpaisi kyllä haukikin nyt. Käydään kokeilemaan. Katsotaan, jos mä sitten vielä kikkailen sen backcraftin kanssa, niin kuin mä puhuin. Pääsis testailemaan näitä Norolanin Bookster jigei. Joo, ei kai se joku ruohikko uistin vaan sitten laulamaan. Tein semmoisen päätöksen nyt, että kyllä mä lähden sillä backcraftilla kokeilemaan. Mittasin silleen karkean tarkasti ja narua äsken kiinni ja sidoin puuhun ja siihen paattiin, että mä pääsen suurin piirtein siihen syvänteen reunalle asti ja sitten sen jälkeen alkaakin melkein se
tuulinen kohta, missä sitten tulee aaltoja, että siinä loppuu niin tämän saaren antama suoja siinä kohdilla. Että lähdetään kokeilemaan. Joo, se oli liian lyhyt se naru. Ei se riittänyt mihinkään. Laitetaanpas jigi kiinni. Semmonen. Buxter Ned jigi. Alkaa kyllä olemaan liikaa aaltoja. Mä oon vielä sivuuttain tässä. Käydään katsoa ton saaren takana, jos siinä olisi tuulensuojaa vähän. Hienosti on noita kiviä kyllä tuossa saaren ympärille. Huomaa kyllä, että vesi on alhaalla. Näkyy nuo rannut noissa kivissä. Ei oo ollut vielä mitään merkkiäkään kaloista. Jos tuossa on semmonen kohta tuossa saaren takana, missä ei tuulisi niin paljon, niin mä jään siihen kokeilemaan. On mulla onneksi ruokaa mukana, jos tästä nyt ei meinaa tulla mitään. Eilen meinas kamerakin tippua tonne järveen, kun pimeällä kikkailin menemään. Onneksi ei tippunut, mutta läheltä piti. Tässä ei tuule ainakaan niin paljon, että kyllä se nyt olisi hyvä, kun se sais vaikka kuhaa. Olisin tyytyväinen kyllä. Mennäänpäs tonne salmen toiselle puolelle. Siellä pitäisi olla 6 metriä syvää. Vähän syvempää kuin tässä, niin käydään kattoo se. Toivottavasti tuossa ei vaan liian matalaa tuossa välissä. Nimittäin kun kattoo, niin kiviä kaikkialle menee. Niissä kaikissa näkyy, että kyllä nyt on matalalla vesi. Mikä ei kyllä ollut toisaalta yllätys, mutta kuitenkin. Aika pitkä salmi. Tuolla on päädyssä parikymmentä metriä syvää, mutta sinne me ei mennä. Ihan hiljasta. Ei merkkiäkään. No, onneksi maisemat on hienot. Tässä ei tuulekaan tässä salmessa ollenkaan. Tää on sen verran tuulensuojassa. Parin tunnin päästä tulee pimeä. Kello on nyt 2. Pitää jonkun ajan päästä lähteä melomaan takaisinpäin. Se voi olla kyllä melkoinen työmaa tuolla aallokossa vetää vastavirtaa. Tuolla on meidän saari. Mä kierrän täältä saarien välistä. Täällä on aika tyyntä täällä takana. Suojaa tuulelta sen verran hyvin. Täällä pystyisi ihan tekemään semmoisen saarivaelluksen. Vaikka uimalla. Olisi kyllä ihan siisti idea. Kuivapussilla työntää
kamppeita saaresta toiseen. Ollaan aina yö yhdessä saaressa. Aurinkokin laskee jo tuolla puitten takana. Ei se kyllä kauan näin marraskuussa oo taivaalla. Hienot kalliot tuolla. Täällä on paljon kylläkin näitä kiviä. Hienoa maastoa kyllä. Ei voi muuta sanoa. Tuollakin olisi kyllä hyvän näköistä leiriytymismaastoa tuossa vasemmalla olevalla saarella. Vähän tämmöisiä samanlaisia reittejä meni siellä Konneveden kansallispuistossa. Pitää joskus lähteä sinne backcraftille seikkailemaan. Samanlaista kallioitahan sielläkin menee monessa paikassa tuolla sivuilla. On kyllä hieno. No niin, ja nyt mennään. Heti alkoi pomppimaan keulat. Ensimmäiset aallot tuli. Hienoa täällä kyllä olla, mutta voin kuvitella ensi vuonna, kun pääsee semmoisella keleillä, että ei tuule yhtään ja voi vaan heitellä. Tuolla on tommonen hiekkaranta, niin mä parkkeeraan sinne. Mä luulen, että se on kaikista helpointa. Nuo kivet on nimittäin joka puolelta ihan liukkaita. Oli sitten veden alla tai ei, niin ne on nyt silti liukkaita. Tuossa on hyvä parkkipaikka. Täältä tulla. Ai että. Mä niin avaan asennusoluen. Näin. Perille. Laitoin kamiinaan tulet ja ajattelin tuohon noita ruoka-aineksia vähän valmiiksi. Tänään syötäisikin sitten tommoista broileria pippurikastikkeessa ja siihen vielä valkosipuli kermaa ja vähän pottuja ja paprikaa sitten sinne kylkeen. Eiköhän niillä nälkä lähde, kun sitä kalakaan nyt ei tullut, niin vedetään koko paketti kerralla. Kamiinakin hehkuu punaisena, kun laitoin kunnolla lämmöttänne. Pitää kohta ottaa vähän vaatetta pois, että tarkenee olla, kun alkaa asteet jo olla varoin 10 asteen paremmalla puolella. Leikkelin vähän pottuja tossa ja mä keitän niitä vähän aikaa ennen kuin sitten heitän muiden ainesten sekaan tonne pannulle. Otetaan sillä aikaa tämmönen asennusolut. Saisoni. Hirvikausi. En tiedä onko tuolla logolla jotain tekemistä edesmenneen Moos on the Loose Panimon kanssa, että ainakin logo näyttää ja nimi voisi viitata siihen. Karviaismarjalla höystettyä. Toimii.
Kohta alkaisi olemaan valmista. On heittänyt jo kaikki muut ainekset kermaa lukuun ottamatta. On settiin. Aika hyvältä alkaa näyttämään. Kohta päästään syömään. Oikein kunnolla. Se on kyllä hyvä tuo backcrafti, että mä vasta tuossa tänään tajusin, kun mä soutelin takaisin tänne saareen, että kyllä se avaa vaan niin paljon uusia niinku retkeilymahdollisuuksia mullekin. En toki enää tänä vuonna en kerkeä käyttämään sitä, mutta ensi vuonna pystyy tekemään niin erilaisia juttuja ja samaa kanssa sitä kotatelta. Se skaala niin kuin laajenee tosi paljon, että mitä pystyy tekemään ja mitä ei. Se on aika hyvä juttu. Mietinkin tuossa jo äsken, että mitä meinaa talvella sitten tehdä. Että kotateltta menee ainakin käyttöön. Mulla paloi äsken loppu myrskyryhdessä se sydän, niin joutuu nyt käyttämään sitten otsalamppua. Kyllähän tää vähän tuntuu oudolta, kun tottuu jo siihen myrskylyhyn valoon. Onhan se paljon tunnelmallisempi, eihän siitä pääse mihinkään. No, minkäs teet? Mennään niille jutuille, mitkä toimii. Tuli kyllä aika riimaa. Se on mukava mennä taas täydellä mahalla nukkumaan. Kyllä maittaa uni. Ollut taas hereillä niin pitkään. Huomenta. Täällä on ollut pakkasta yöllä. Teltan pinta ihan ollut jäässä. Näköjään rantavesikin jäätynyt tosta. On kyllä hienot maisemat. Jotenkin tää tekee tää pakkanen tän tuolla kaukana vähän sumusta ja aurinko nousee tuolta puitten takaa. Eikä tuule yhtään. Päästään vielä kalaa. Ai että, tästä tulee hyvää päivää. Mennäänpäs tekemään ruokaa. Joo, laittelin tossa jo makualustan valmiiksi pakettiin. Annan ton makuupussin hetken aikaa tuossa tuulettua ja sitten nää on niinku valmiina, koska mähän lähden tosiaan tänään täältä niin ne on sit valmiina. Kamiinat ja ruoanlaittovälineet mä jätän, jos mä sattuun vaikka saamaan vielä kalaa ja mä veän tässä nyt vielä aamupalaa ja sit lähdetään kalaa.
Se on jännä, miten tuo keli vaikuttaa niin paljon mielentilaan. Mä oon niinku ihan helkkari innoissani nyt tosta kun tonne käytännössä mä pääsen nyt ihan ilman mitään tappeluita, että ei oo yhtään aaltoja eikä tuule yhtään, niin siellä voi niinku olla ihan rennosti aalloista välittämättä. Näköjään on tullut reikiä tähän. Joo, tähän on tullut reikiä tähän mun telttakankaaseenkin. Voihan paska. No niin. Nyt mennään. On kyllä kerta kaikkiaan hienot kelit. Ihan erilaista mennä kun ei tuule yhtään. Tosi seesteistä. Tuolta heinikosta napataan meille ruokahauki. Sen mä sanon. Ei tullut sieltäkään mitään. Mä lähden kohta takaisinpäin. 2,5 tunnin päästä tulee pimeä. Yli 2 tuntia täällä on ollutkin jo. On muuten hyvä. Riippisen kuivaliha. Tämmöistä tää välillä on tää kalastelu, että ei tuu mitään, mutta keli on kyllä ihan helkkari hieno. Ei voi kyllä niinku moittia. Ihan hiljasta ja nyt on Peilityyni järvi melkein. Mä lähden takaisinpäin ja pysyä vielä yhdessä kohdassa heittämään. Nää kamathan pakataan tämmöisiin kuivapusseihin ja nää laitetaan sitten sinne backraftin sisälle. Molemmille puolille suurin piirtein samanpainoiset pussit. Pysyy tasapainossa se vehe paremmin. Ollut kyllä mukava viikonloppu täällä. Täytyy tulla kyllä joskus uudelleen. Tuo kotateltta on kyllä ihan ykkösvehe. Ne pari reikääkin kun päivä paistoi läpi niistä aamulla kun huomasin, niin laitoin niihin paikat.
Näköjään helposti tulee siihenkin reikiä. No niin, tässä on se vetoketju. Vedenpitävä vetoketju, mikä avataan ja sitten työnnetään kamppeet tänne sisälle. Mä lasken eka vähän ilmaa tästä pois ja näin. Avataan vetoketju. Näin. Sitten vaan pussia sisään. Mä laitan tälleen 1 per puoli. Näin. Ja seuraava. Näin. Sitten mä laitan näistä klipseistä nää yhteen, niin nää pysyy suurin piirtein samalla tasolla. Pitää varoa aina, että eka kertahan tää mulla on käytössä, mutta ettei mene mitään roskaa tai hiekkaa tänne vetoketjun väliin. Tätä pitää muutenkin voidella, semmoisella voiteella, että tää pysyy hyvän. Sitten vetoketju kiinni ja varmistetaan, että se on kunnolla. Ja sitten laitetaan tuolla sähköpumpulla ilmaa, koska me ei jakseta puhaltaa. Tää on kyllä kätevä vehe. Käytin tällä eilen mun makualustankin. Kohta tää alkaa huutamaan. Nyt se meinaa, että tää ei enää tänne jaksa työntää enempää ilmaa. Äkkiä korkki kiinni. Sitten se pääkorki. Täällä on pienempi korkki, minkä alla on yksisuuntaventtiili. Niin pari hyvää pihausta tonne, niin sitten tää on käyttövalmis. Vähän haikea olo, kun joutuu lähtemään. Olisin voinut ihan mielelläni olla vielä ainakin pari päivää. Kyllä musta alkaa tuntua, että mä tämän Backcraftin kanssa voisin lähteä vaikka Vätsäriä kartoittamaan uudelleen. On tää niin mukava vehe ja Vätsärissä oli niin paljon vesistöjä, että tällä pääsis siellä varmaan oikein hyvin menemään eteenpäin. No, hienolta kyllä näyttää tuo kallio tossa vieressä. Tuo on kyllä hieno saari, missä oltiin. Todella hieno. Ei oo päivän aikana vielä nuo jäätkään ehtinyt sulamaan, että
No niin, se reissu alkaisi olemaan siinä. Tuolla oltiin ja tänne tultiin. Kiitos jos katsoit videon tänne asti ja mieti jos haluaisit vaikka tilata kanava ja seuraa Instagramissa Veippamiehen matkassa. Sinne tulee sitten kulissien takaa ja suunnitelmia ja muita hommia. Kyllä on vaan hieno paikka. Ei haluais lähteä. Enkä mä tänne tuu vielä uudelleen. Sen verran siisti paikka ja vähän populaa, että kelpaa tulla. Mutta nähdään taas seuraavalla videolla. Ei muuta kuin morjes.